Tervetuloa bensitilaisuuteen Sport-tutonottelun jälkeen. Kaulo, numero 61, Kari Vakkonen, te varmaan tätä tulette aika hakemaan. Ei missään nimessä. Onnittelut vaan Sportilla, kun on erittäin liikkuva joukkue kyllä. Emme päässyt missään vaiheessa pelin mukaan. En tiedä painokoneet, meillä oli keskiviikkona KK ja eilen leki. Kyllä meidän täytyy niin tuorella jalalla lähteä sitten ja hyvin on valmistautunut. Näin hyvä joukko, kun Sportti on ja miten peli lähti vielä käymään heti jäädy siihen ja 1-0 taululle. Tämä niin voi tulla, mutta on kyllä vaikka arvottaa. Tämä on sitten pelin kommentti. Kyllä se oli mahdollisimman niin sellainen isku heti meille. Ja kummin myös kenniteltiin se eka erä ja just se nyt rupeaa niin jossukkeleen, että silloin se on näin vaikeaa, että ollaan niin kotiin perässä, eli kun niitä maalintekopaikkoja tulee, Virtasen on kivi tuossa kaksi kertaa läpi ja Reponen, että niistä ei saada maaliin, niin kyllä se vähän syö niin kuin porukkaa. Meillä tuo taistelu jatkuu siihen kahdeksan parhaan joukkoon ja neljä joukkoa, että siinä on nyt mennyt niin kuin menoja, niin meillä ei ole mitään sanomaa, mutta me taistellaan edelleen siitä playoffin vaihdosta ja ei siinä paljon mitään muuta kuin yritetään tehdä töitä ja mennä eteenpäin ja varsinkin edelleen tuo meidän jäähymäärä mikä on, niin se on kyllä se on nyt joka pelissä ollut, mutta otetaan 5-8 jäähyä ja ollaan 3, niin kyllä se syö meidän niitä voimaa vielä, että vähän ei harmittamaan tietysti Sportti, kun teki ne toisen kaksi maaliin niin vähän niin kuin helpolaisia, että pystyn sanoa, että mistä niitä kaikki johtuu, mutta vähän helpolla pääsi siihen 4-1 tilanteeseen. Mutta kaiken kaikkiaan niin oli energisempi ja luistelevampi ja yhtenäisempi joukkoja ja nimenomaan viisikkopelissä, niin ei meillä ollut sillä tavalla, että niin kuin sanoin, että jossittelu olisi aina jossittelu, että olisi voinut muutama maali tehdä enemmän. Pasi Räsänen, oli tämä sama joukkue kuin tässä oli edellisessä kotiottelussa? Ei ole ihan sama, pari neljä uutta miestä. Neko ratkaisi? Neljä uutta miestä. Kyllä tietyllä tavalla Juuso myöskin toi taas omaa energiansa siihen kokkalan kenttään ja pakisto on taas sitten kaksi uutta tuoretta pakkia sinne, niin kyllä se auttaa sitten pelaamisessa. Ja kyllä se joukkueesta lähtee, että tuo joukkue itse päätti sen keskiviikkopelin jälkeen, että seuraava kotipeli kun on, niin siihen ladataan ja tehdään joukkueelle holmia. Ja kyllä se näkyy sitten tuolla noin, että tiedettiin, että Tuto on vaarallinen vastaisku joukkue ja tekee sitä varsinkin tämä Virtasen ja Painilan ketju, että siinä pitää olla huolella, mutta silti ne pääsi siinä pari kertaa, kolme kertaa niitä tekemään. Sitten toisessa erässä saatiin jo paremmin se pois ja viimeinen erä oli sitten hyvä tuommoista johtoasema turvaamispeliä, että tietyllä tavalla joukkue osti sen, mitä haettiin erätauolle ja halusi ottaa voiton ja siitä kiitos joukkueelle ja ennen kaikkea, että ne yhdessä on päättänyt tuommoisia asioita, että siinä ei valmentaja tarvinnut sitä tehdä. Ne sitoutui siihen päätökseen hyvin ja tulos on taululle jo. No, 3 pistettä, tärkeät sellaiset ja nyt tässä on hyvä jatkaa taas matkaa. Ensi viikko ollaan sitten pitkällä reissulla keskiviikkona lähdetään ja lauantain suuntaan välisenä vielä tullaan pois ja tämä 3 vieraspeliä pelaamassa siinä. Ja siihen on paljon mukavampi nyt lähteä kuitenkin. Yhdessä taas Lappokkalan kenttä teki maalin jatko siihen, niin viime pelissä teki 2 ylivoimaa ja nyt että tulee kilpailua nyt tuosta peliajasta siinä ylivoimaajasta, että mikä on taas hyvä tilanne, että sitten se pistää kaikkia pistää parasta, että toimii ihan ok. 5-3 veli ja Itatsi oli, että ei pystytty ratkoa siinä sitä, se on tahollut, että siihen me ei pitää vähän harjoitella sitä, ei ole pitkiaikaa harjoiteltukaan, että nyt tässä täytyy myös panostaa siihen. Ei mitään, kiitos joukkueelle hyvästä pelistä. Edessä kysymyksiä. Puolustuspeli vähän, mä en tiedä. Oletko tyytyväinen? Ei, mä oon tyytyväinen siihen meidän verkkauspelaamiseen.
arvoihin ja oikeaan puheeseen siellä, niin tuota, kyllä siellä paljon tekemistä on vielä ja varmasti sitä tässä koko ajan yritetään parantaa. Ja jotenkin se vieraassa esimerkiksi Heinolassa, niin se oli paljon nöyrempää ja nyt vähän tuntuu muutamia polttelevat tuo hyökkääminen liikaa, että lähdetään vähän liian aikaa hyökkäämään. Sitten syöttölaatu siellä se tekee sen, että sitten me menetetään niitä kiekkoja ja jää vähän alivoimalla, niin siihen se on niitä kehityskohteita, mitä tässä vielä kevättä kohti pitää paljon vioida ja ennen kaikkea tunnistaa niitä tilanteita, milloin pitää pelata nöyrästi kiekkoa omista vaan pois eikä lähteä yrittämään hyökkäystä enää kuin puoli minuuttia painunut siellä ja sitten vielä lähdetään, että kyllä nämä niin kuin kevättä kohti tulee isommassa asioissa vielä. Se, kun Heikki oli Pirteellä päällä ja se oli avainasemassa siinä 2-1 maalin toi maalille ja teki vielä komeampaa piirrekin, niin miten mieltä Eidun pelistä on tänään? No, Eidun pelaa ihan hyvällä tasolla ja taisi tulla kauden eka maali viime pelissä, niin nyt tuli heti toinen vedä. Että, se on ihan hyvä, että kevättä kohti lämpenee. Mutta Eidun on pelannut kuitenkin niin, ihan tasaisesti. Että, pari kolme peliä on koko kauden aikana ja sitten semmoisia, missä on ollut sitä hakemista, mutta nyt on löytynyt tuon Koivistakaan hyvä yhteistyö ja saavat jatkaa tuossa parina, niin se varmasti edesauttaa sitä, että et tulee niitä onnistuksia. Pelistä välistä. Siellä on osa kakkoskoden jätkät muutenkin laajalla rintalla. Uusiksi numerot, mutta ykkösiä, että oli aika varmaa tänään. Sekin kertoo varmaan jostain. No se kertoo sitä, että me pelataan laajalla materiaalilla, että sitten kun on vaan niin kuin semmoinen positiivinen ilmiö sitten, että sieltä löytyy myös ratkaisijoita silloin kun ajatellaan, että ruvetaan pelaamaan isoista asioista, jos kaverilla ruvetaan pelaamaan, että kyllähän näitä meidän kujanpäätä ja näitä otetaan tarkemmin ja sitten kun ajatellaan kujanpääketju alkukaudesta pelasi puhtaasti kaverin nelosia vastaan koko ajan, ja niin kuin pääsääntöisesti, ja nyt ne pelaa kaveri ykkösiä vastaan, niin kyllä siinä on minulla lähtötilanne se, että niitä pitää voittaa kaveri ykkönen, niin silloin me ollaan pitkään pelissä. Tänään taisi olla voittaa yksi on pelissä, että kaksi tekivät, ja yksi meni omiin. Mm. Siitä lähtötilanteesta niin, ei mitään ihan, se on vaan positiivista. Wagner teki Mestisura ensimmäisen maalin, joka on hieno homma. Pitkään sitä ja alkuharjoituspelit näytti, että siitä saattaa tulla kova. Nyt on sit loukkaantumisen ja pitkän loukkaantumisen jälkeen niin ollut vähän vaikeampaa peliajan suhteen ja nyt sitten pääsi näyttämään ja teki maalia. Se antaa vaan niin uskoa eteenpäin.